更棒。回家，我离婚了。回家，为什么犯这个？He lihuivat. Säkkiä kaski! Mitä? Eivätkä he tienneet syytä. Miksi meille käy näin? Ja lihoivat vielä lisää. Ihan liikaa. Ja kellään ei ollut vastauksia. Tämmöstä ei ole ihmiskunnan historiassa ikinä ennen nähty. Teidän verijunat pomppaa rasvaa. Anna yks mulle. Ai. Olivat valmiita tekemään mitä tahansa. Niin, tänne kyllä skarpatta pääsi. Joo, otetaan vaan tuossa sallatti ensin. Joo, sallatti hyvä ja sitten rasvattoma maijo. Joo, rasvaton maito on hyvä. Valmiita aloittamaan alusta. Ja otetaan kananmunna vielä, siinä on proteiinia paljon. Joo, ja jos... Pitäisikö ottaa sitten vielä tuommoinen XXL-ateria ja iso bowlis-ateria? Joo, ja otetaan makkaraperunat vielä siihen. Ja joo, otetaan kaksi. Joo, ja isot limuut. Jos viime kerralla jäi jano, niin otetaan molemmille kolme. Teidän pitää lopettaa syömään. Pojat. Vihaavat. Elokuva teatterissa. 3D:nä. Tunne, kuinka maha koskettaa kasvojasi. Oikeasti. Lipun ostajalle myös kaupan päälle ilmaiset limut ja popcornit. Extra larkina.